ei tuule yhtään, aika mieletön keli. Ei ole enää pitkä matka. Tää olet perillä. Kyllä on liukkaan näköistä. On se nyt paljon paremman näköinen, ei se kippaa koko ajan. Jes, selvitään ehkä. Mut nyt näkyy tuolla, keskellä näkyy Kebnekaise. Hanna! En mitään ihan pelkkää lunta tää tänne eteneminen välillä tällaista suorallia. On kaiken näköisiä helvetin kaupunki voimailukisoja tai mitä lienee. Tulkaa vittu vetää pulkkaa suolle. Vittu, tää on siistii. Ja mikä tässä niinku hauskinta on, että me ollaan tässä about viikko ja takastulon matkalla toi reitti on huomattavasti paskemmassa kunnossa. Duoppa Gorni, Rullevaare Renna. Saarikankaa mahdollisesti ensimmäinen, tässä kauden ensimmäinen vapaalasku mäki ois siinä. Sä oot käynyt kuitenkin Swing Hillissä. Oon käynyt. Tänä talvena. Joo. Oltiin tuolla alapäässä, niin se alkoi tapahtua niin paljon. Arttiin suunnitelmaa. Erittäin hyvä mäki. Se on lunta ja semmoista pehmeää. Se oli saanut sopiva jyrkkä. Aamupuuroa ja champagnea. Sehän kannattaa juhlia silloin vielä, kun ollaan elossa. September we met, I can tell by your smile. You hadn't been with a good girl like me. Tänään otettiin retkimuonat ja lämmintä vettä ja kaikenlaista, niin tänään pitäisi jaksaa. Me every time that you pick up the phone. And I had control in the driver's seat. Tällä hetkellä keli sen näköinen, että ei päästä tänään oikein laskemaan mitään järkevää. Ollaan nyt vähän venttailemassa. Toivotaan, että aukeis, mutta ei tarvitse aueta. Jykä heittää tossa noin kamaa reppuun ja me lähdetään tuonne alaspäin. Tänään meidän lähdetään vetää pulkkaa! Matti, joka on täällä Felstasuunnilla hommissa talvisin ja ilmeisesti myös kesällä, niin laittamaan tuossa viestiä, että eihän sinne saatana kukaan tähän aikaan vuodesta mene. Täällä on tällaisia pieniä puron ylityksiä, mutta se ei varmaan yllättänyt ainakaan niinku meitä. Pohdiskeltiin, että jos me saataisiin tänään pidetty joku 2 kilsaa tunnissa vauhtia, niin ei tästä menisi kuin 5 tuntia autolle. Mä valmistaudun avaruuskävelyyn. No
niinku duun? Mitä sä duunaat? No mulla on vähän noin stiflat märät pelkää tota. Jalat tota jäätyy, jos ei pistä pientä avaruuskenkää sinne väliin. Ollaan suoriuduttu hevon vittuun tuolta pahimmalta suolta nytte. Vielä olisi vähän reilu 4 kilometriä. Meillä on... Sieltä yes. Lähtee, jees! Näin siis päättyy vain muutaman käännöksen tähden tarina. Saarikangas siellä pakkaa viimeisiä. Nikkaluoktasta lähdetään kohti Kiirunaa ja Kiirunasta kohti Torniota ja siitä sitten etelään. Kiitän!